Kuule, kulta, kello on niin paljon, että mun tarvitsee nyt lähteä. Oi, kulta. Kuule, ota rokulipäivä ja unohda kaikki muu. Kuule, en mä voi. Unohdakaan. Kyllähän sä tiedät, että mitenkä uskollinen ja täsmällinen mä olen. Kato, mä en voi pettää ketään. Kulta, anna pusi. Sitten anna pusi, niin sitten mä jään odottamaan sun. No, pusi. No niin. Miksi elämän pitää olla tällaista? Yhtä taistelua velvollisuuden tunnon ja muiden tunteiden välillä. No, hei rakas, sun sankaris lähtee. Pusi, kulta. Joo. Perhana. Mies, mä oon laittanut avaimet. No hyvä, että mä muistin nää kukat. Tällainen keväinen nippu, se piristää vaimoihmisiä, mä tiedän. No nyt löyty avaimet. Hetkinen, toi on Maire, tossa on Lissu, toi on Mirkku. Ja varaslukon vierestä vasemmalla toinen on muija. Hoho! Täällä on heppu, hei. Se on oma heppus. Mä tulin taas täsmällisesti. Rakas. Hei. Hei, kulta. Eikö sun pitänyt olla Vaassa seminaarissa? Torstai asti. Mä kato, mun tuli niin ikävä sua, että mä järjestin niille tontuille viimeiseksi päiväksi ryhmätyötä ja pistin Urpon vetämään. Kato, mä rakastan sua niin, että mä toin sun lempikukkias tulppaaneja, mut niissä ei oo nyt sipuleita. Niinpä niin. Kato, mä rakastan sua niin, että mä muistin sen iskulauseen, että koska sun vaimos sai viimeksi kukkia? Kato, perhana! Mä unohdin kukat kokonaan! No... Voi, kiitti perusti. Eipä kestä. No kiva. Tuossa on nyt sit puketti noin malliksi. Ketäs niitä oli? Maire oli tossa, Sirkku tossa ja varaslukon vierestä heitetään muija helvettiin.